tripod to to be. Pizzaleikkurit. Mitä pizzaleikkurit? No en mä nyt mikään pizzaleikkuri ole. Radio Puuki Vuuki ei kuulu, jos joku etee jotain just nyt. Oot sä ihan sekasi. Tosi sinne. We have technical difficulties, but people want to play it. Niin, koska meidän toi kohderyhmä on aina kännissä. Oot sä ihan sekasi. Joo, no ennen kuin sä lähet mihinkään, niin ammut tosta pari pulloa, et tietää, että oot selvinpäin. Ainakin tarvitsee.